2, 3, mene! Numerolla 121 Mika Kokkonen. 1, 2, 3, mene! Juha Poutanen. 1, 2, 3, mene! 2, 3, mene! Kaksi, kolme, mene! Eli 123 Jarmo Tarvainen. Snowballs Nurmes on seuraava laskija. Ei aiku täsmätyksiä enää ehkä takaisin. 1, 2, 3, mene! Ansala, haluatko korkkia? En späänny, että mikä vittu kun yllättävät nyt toi. Tuomarista valmiina Mika Ruosteinen valmiina liikkeelle. 1, 2, 3, mene! 1, 2, 3, mene! 66, korjaa 65. Antti Kärävä viimeinen finalisti tänään ja hän lähtee liikkeelle. Tuomarista valmiina viimeinen finalisti liikkeelle. 1, 2, 3.
silmille. Ajaako ylös tästä kilpailua? Nyt tuli 9:10:45 on harjoitus. No siinä on enemmän järkeä. Se on hyvä ihan. Ennen se on mun mielestä 8 lyhyistä harjoituksessa. Ja näin Petteri Kolmonen, Kartano Freestyle Lahti. Ja sitten sieltä seuraavana Lahtilan Lauri, eli Late tuolta Avalanche Islas Tuomo Tunturi. Hänen jälkeensä viimeisenä pojat 15-sarjassa Sami Mustonen. Pekka, osaatko käyttää hyvin kameraa? Pekka, kato miten tämä on, onko tämä suunnattu? Ja pojat 15-sarjan jälkeen. Näkyykö tästä nyt kato, kuuluuko kuvata näin vai näin? Kumpi on parempi? 19. Näin. Ja Näinkö on sieltä parempi? alkaisivat pikkuhiljaa valmistaa. No näin, se on ihan sumea. Räsäsen Jura. Katoppa, näin se on ihan Sitten sumea, mutta Alojainen. nyt jos mä tarkennan tästä Kolmantena näin, eikö näin ole parempi? Joo, niin, just sitä mä tarkoitan. Mutta entäs jos tekee näin, Sitten hetkinen. Timo Sakari Kojola, Janne Reinikainen viimeisenä. Ei, sehän koko ajan Huono niin äsken. Huono noin Nyt vaan. on vissiin hyvä. ei kun vedä zoomaa ihan täyteen. Näinkö? Noin. Hei, ootko nähnyt Rautakorpen Karolinaa? Se pyydät Ja sitä kerrottakoon freestylin osalta vielä semmoista, että meillähän on nyt sitten meidän kumppaneikko maajoukkueemme tuolla Yhdysvaltain puolella. Pitäisikö Rautakorpi kuvata? Niin, Siellä kun lasketaan sanoit, tällä että siellä on hetkellä kamera, niin maailmankapia. nyt sä et, jos sä Ja kuvaa sen. mehän Sä olemme tarvitset saaneet myös haluaisit sinne päästä uuden jollekin nauhalle. erittäin kovatasoisen Pitää näyttää tytön sen mukaan valmentajallisesti tuo sen Karhun ohjelman. Minna, Katsotaan nyt, jos joka mä- oli Oot sä sen aivan siis ylivoimainen veli tai joku? viime Eikä, vuonna kun se vaan täällä sanoo, Suomen että sarjoissa. mua samassa Hän lähti seurassa. kokeilemaan maailmalle kykyjänsä ja on todella pärjännyt sieltä hyvin. On ollut 10 parhaan joukossa. Ole hyvä. Ei nyt mene hyvin kyllä. No nyt mä sain tämän. Mitä nyt niin vakavaa? Ei, tästä alkaa patteri vilkkuu. Jumalauta. Perkele. Minä en saanut ihan alusta. Nyt sain jo.
minuutti oli. Sullakin meni ihan hyvin eikä mennyt. Noin. Hyvä Ville. Onko Jani kaikki kunnossa? Näin on. Voimme aloittaa kilpailua. Ja sitten ensimmäisenä hyppyn suorittaa todellakin Lauri Lassila ja hänen hyppynsä on neloispisteri. Onko Late kaikki valmista? Latella on valmista, joten ole hyvä! Ja noin Laurilla neloispisteri. Tuossahan nuo sukset asetetaan 90 asteen kulmaan Martolon nähden ja siitä sitten toiselle puolelle. Ja näin aplodien saattamana Ville suoritti eteenpäin voltin. Mäki tuolta Jyväskylän Freestyle seurasta ja tuo Jarmon hyppy on 15 pistettä. Näin on tuomaristo valmis, joten Timo Kanninen, Jyväskylän Freestyle seura. Ja näin Timolla erittäin ehjä suoritus. Eli Leitak ja Toni sieltä pyytelee, että musiikkia täysille. Se kuuluu osana tähän freestyliin. Ei muuta kuin poppia Leitak. Ensimmäinen voltti suorinvartalo, toinen kerjin. Näin on tuomaristo valmis, joten Toni, ole hyvä. Ja toivoo myöskin, että rättätättää tulee kovempaa tuolta kaapeista, jotta hän saa oikean fiiliksen tuohon hyppysuoritukseen. Ja näin Risto jaloilleen. Ja sitten siirrymme tuohon
miesten sarjan viimeiseen kilpailijaan ja myöskin hän päättää tämän ensimmäisen kierroksen numerolla 58 Marko Luotonen Jyväskylän freestyle-seura. Ja näin erittäin ammattimiehen työtä. Ja todellakin siinä aidatun alueen sisäpuolella ei missään tapauksessa olla, eli pikkuiset siitä, jos siirrytte sinne näin aidan toiselle puolelle. Ja näin olemme sitten päässeet ensimmäisen kierroksen loppuun. Ja alamme sitten aloittelemaan tuota toista kierrosta. Ja toisellahan kierroksella hypyt aloittaa samoin kuin edellisellä pojat 15 sarjaa ja sieltä tulee ensimmäisenä Lauri Lassila ja hänen jälkeensä Ville Jokelainen. Aloittaa tuon toisen kierroksen ja sieltä ensimmäinen Lauri Lassila 15 pisteen. Ole Lauri hyvä. Ja näin puhkaa Laurin suoritus. Piste. Sarjan ensimmäinen miesten 19-sarjan ensimmäinen hyppääjä Jarmo Viinamäki Jyväskylän freestyle-seura. Ole hyvä. Ja näin. Ja näin Ei Full, jossa ensimmäinen voltti suorin vartaloon ja tuohon toiseen volttiin täysi kierre. Kartano freestyle alas ja Raminhan hyppy oli leita. Ole hyvä Rami. Ja näin Rami suoritti siis tuplavoltin ja siihen tuli perään myös sitten tuommoinen suorisvartalo. Ja näin Toni. Luotonen Jyväskylän freestyle-seura. Ja jännityksellä odotamme tuota Markon hyppyä, mitä Marko tulee hyppäämään meille. Lei Full. Todella meillä ei tänään keli on sen verran nihkeä, että tuohon kolmoisvolttiin ei ole vauhdillisesti mahdollisuutta, joten Marko Lei Full, ole hyvä. Ja noin Marko alhaalla. Viikkoiltaa Kolmosen urheilujännärit ja tervetuloa noin puoleksi tunniksi freestyle-hiidon pariin.
kuvamme tulevat Lake Placidista, missä noin 1,5 viikkoa sitten pidettiin tämän lajin MM-kisat. Ja tässä edessänne on meneillään naisten kumparilasku, joka täällä MM-kisoissa ajetaan tai lasketaan parilaskuna. Tällä hetkellä rinteessä on vielä koelaskijoita, joten kun nämä tyttäret tulevat tuota kuhmuista rinnettä alas, on ehkä syytä kertoa pari sanaa tästä kumparilaskusta lajina. Kumparilaskuhan on olympialajina Albertvillen olympialaissa ensi talvena noin virallisesti. Calgaryn kisoissa 88 se oli vielä tuollainen demonstraatio eli esittelylaji, mutta nyt tämän lajin kansainvälinen status on noussut niin korkealle, että se on hyväksytty olympialaisiin. Tässä kilpailumuodossa lasketaan vapaa lasku jyrkässä kumpareisessa rinteessä ja arvosteltavina ovat tekniset käännökset sekä 2 hyppyä ja laskunopeus, joka sitten suhteutetaan näihin hyppy- ja laskupisteisiin melko monimutkaisen pistematematiikan mukaan, mutta siitä ehkä pari sanaa sitten, kun varsinainen kilpailu pääsee käyntiin. Käännökset kumparilaskussa on painotettu 50%, eli puolet pisteistä tulee noista käännöksistä, eli tuon oikolaskun onnistumisesta. Hypyistä saa 25% ja laskunopeudesta suhteutettuna ihanneaikaan sitten 25%. 5 käännöstuomaria vaanii noita käännöksiä ja niiden puhtautta. 2 hyppytuomaria pitää huolen siitä, että hyppyt tulevat arvosteltua ja kello lopullisesti sitten pitää huolen siitä, että laskijoiden loppuajat saadaan täsmällisesti kirjattua. Ja noista käännöksistä nyt vielä sen verran, että tuomarit noissa käännöksissä kiinnittävät huomiota 9 eri kohtaan. Oikolinja on tärkein näistä, eli oikolinja on tämä suorin tie tuolta lähtöluukusta maaliviivan yli. Sen tulee kulkea radan keskiosalla ja rata tulee rakentaa siten, että rinteen luonnollinen oikolinja on kontrolliporttien keskilinjalla. Kumpareiden käyttö. Niitä tulee käyttää apuna leikkaavien käännöisten aloittamisessa ja vähintään 1 käännös per kumpari näiltä kilpailijoilta vaaditaan. Liikkeiden taloudellisuus arvioidaan myös. Minimaalinen ponnistelu on poikaa ja maksimaalisen tuloksen saavuttaminen käy parhaiten suorittamalla tuollainen mukavan minimaalinen lasku. Vaimennus on myös eräs seikka, jota tuomarit seuraavat erittäin tarkkaan. Suksien lumikontakti tulee säilyttää mahdollisimman hyvin. Mitä nopeampi vauhti, sitä kovempi tulee vaimennuksen olla. Ylävartalon liikkeet nimittäin tulee pitää minimissä ja jalkojen tulee toimia eräänlaisina iskun vaimentajina. Kaikki käännökset tulee aloittaa leikkaavasti. Ja tämä tehokas kanttauksen käyttö vauhdin kontrolloimiseksi on oltava päällä koko laskun ajan. Vartalon asento, pään tulee pysyä paikallaan, kasvot alarinteeseen ja samoin olkapäät tulee pitää suoraan oikolinjaa vasten. Kädet tulisi pitää luontevasti vartalon edessä ja jalat yhdessä lantion, polven ja nilkan liikkeiden avulla. Sauvamerkkejä, jota nämä laskettelijat tekevät näiden käännösten yhteydessä, niitä suositellaan tehtäväksi 1 sauvalla käännösten ollessa kyseessä. 2 sauvaa saa käyttää hyppyihin lähdössä sekä hyppyjen alastulossa. Ja paras kontrolli saavutetaan tällä ylläkuvatulla teknisellä hiihtotavalla. Ja lisäksi vielä aggressiivisuus on seikka, jota arvioidaan. Hiihtäjien tulee laskea riskirajalla, mutta ei sen yläpuolella. Ja ehkäpä sitten vielä hieman yksityiskohtaisemmin noista hypyistä, joista tässä näemme tällaisen spread eaglein, jossa hiihtäjä laskettelija levitti nuo jalkansa. Hypyistä saa siis 25% ja niissä kiinnitetään huomiota suoritustekniikkaan ja tärkeysjärjestys näissä hypyissä on laatu, eli tuo suoritustekniikka, alastulo ja tämän hypyn spontaanisuus, ilma, eli kuinka paljon siihen saadaan korkeutta ja pituutta tuon hyppyyn sekä hypyn sijainti radalla. Vaikeusaste on määritelty erilaisen taulukon mukaan. Jokaisen kilpailijan täytyy esittää 2 erilaista hyppyä. Ja nopeus sitten loppujen lopuksi suhteutetaan ihanneaikaan, jonka parhaat laskijat ovat laskeneet ennen kilpailua. Ja sitten voimmekin siirtyä vähitellen itse kilpailuun. Suomen Minna Karhu oli muuten 11 semifinaalikierroksella eikä selvinnyt tähän 8 laskijan finaaliin, joka lasketaan siis eri pallopeleistä tutun kaavion mukaan. 8 laskijaa siis
alkukilpailun tulosten mukaan. 1 kahdeksikkoa vastaan, 2 seiskaa vastaan ja niin edelleen. Ja ensimmäisenä radalla on Donna Weinbrecht, joka laskee oikealla puolella eli tuolla punaisella radalla. Ja hänellä on parinaan niin ikään USAsta Melanie Palenik. Hän laskee sinistä rataa. Joukkuetoverit Team USAsta ovat siis radalla. Weinbrecht, The Big D, on kotoisin West Milfordista, New Jerseystä. Hän on 25-vuotias ja on tämän kilpailun suosikki. Hän laskee vain kumpareita. Voitti maailmancupin viime vuonna ja johtaa tällä hetkellä kumpareita ja hänellä on voittoja todella paljon. Palenik on kotoisin Littletownista Coloradosta. Hän on 24-vuotias, ei ole ollut mukana tällä kaudella maailmancupissa. 89 hän oli yhteiskilpailussa MM-kisoissa ensimmäinen. Ja näin tullaan alas. Ensimmäisenä hyppynä molemmilla spread eagle eli tuollainen levitetty saksi. Ja näin tullaan alas. Weinbrecht siis tuolla punaisella oikeanpuoleisella radalla ja hän näyttää johtavan tällä hetkellä. Ja lähestytään pikkuhiljaa toista hyppyä. Ja siinä Weinbrechtillä tuollainen twister spread eagle ja näin tullaan maaliin. Alastulo sujui Weinbrechtiltä hyvin ja melko selvästi Weinbrecht kyllä Palenikin tuolla laskullaan voittaa. Tässä vielä Weinbrechtin hyppy, tuollainen twister ja sitten spread eagle päälle ja alastulo, tuollainen 4 pisteen alastulo. Erittäin tasapainoinen alastulo, jossa Weinbrecht otti sauvoilla mukavasti tukea ja hän sai 26 pistettä ja menee jatkoon. Palenikin pisteet 9 ja hän siis putoaa. Donna Weinbrecht kilpailun ehdoton suosikki. Tämän kilpailun muista suosikeista kerrottakoon sen verran, että Raphael Monod Ranskasta kaatui alkukilpailussa. Hän ei selvinnyt siis yllättäen 8 parhaan joukkoon. Samoin Connie Kiesling, yleiskilpailuspesialisti, joka johtaa freestylin yhteiskilpailua tällä kaudella, putosi jatkosta. Hän epäonnistui suorituksessaan. Kumpareissa Kiesling on 11. Ja Minna Karhu siis, kuten tuli jo mainittua, 18-vuotias vantaalainen juniori maailmanmestari vuodelta 90 kumpareista. Ei selvinnyt jatkoon, hän oli siis alkukilpailun 11. Ja seuraavana radalla ovat sitten USA:n Maggie Connor, joka laskee vasemmanpuoleista sinistä rataa, sekä Lily Morrison Kanadasta, joka on oikeanpuoleisella punaisella radalla. Connorin numero 8, Morrisonin 19. Ensimmäisenä hyppynä molemmilla tuollainen spread eagle ja näyttää siltä, että tuo oikeanpuoleinen rata, eli Morrison johtaa. Ja toisena hyppynään hänellä tuollainen Duffy, jossa sukset tuolla lailla peräkkäin jonossa. Ja Morrison on myös maalissa selvästi ennen Connoria. Tuossa viimeisessä hypyssä Connorilla oli hieman vaikeuksia, tuntui siltä, että paino oli kaatumassa pahasti taaksepäin ja tuossa alastulossa tuli melkoinen töksähdys, joka hidasti alastuloa ja sen vuoksi näin selvä ero tuossa maalissa. Ja tässä numero 8 Maggie Connor. Näemme tämän toisen hypyn ilmeisesti. Katsotaanpa miten valmistautuminen tuon hyppyyn menee. Tuossa paino kaatui jo taaksepäin ja näyttää siltä, että vaikeuksia on pitkin matkaa. Nuo kumpareet ovat todella kovia. Ja pisteet Morrison 27 ja jatkoon ja Connorille 8 ja hän siis putoaa tässä vaiheessa kilpailusta. Ja seuraavana ovat sitten laskuvuorossa Saksan Tatjana Mittermeier. Hän laskee oikeanpuoleisella radalla, siis tuolla punaisella radalla, numerolla 20 ja hänellä parinaan Stine-Lise Hattestad Norjasta. Hän on sinisellä radalla eli vasemmalla. Ensimmäisenä hyppynä molemmilla spread eagle ja tasaista on tässä vaiheessa. Valmistaudutaan kohta toiseen hyppyyn ja erittäin kovat kumpareet on saatu rakennettua tähän Lake Placidin rinteeseen. Ja tässä Mittermeier käväisi lähikuvassa. Ja hänen hyppynsä Duffy hänellä ja
Hattestadilla tuollainen hieman vaisuhko Duffy. Ja Mittermeier oli nopeampi ja näyttää siltä kilpailun tässä vaiheessa, että tuo punainen rata, eli tuo oikeanpuoleinen rata on selvästi nopeampi kuin tuo sininen. Olisi todella vahinko, jos näitä kilpailuja ratkaistaisiin arpa onnella. Ja tässä Mittermeierin toinen hyppy, tuollainen Duffy ja erittäin tasapainoinen alastulo ja maalilinjan ylitys. Ja Mittermeier pisteitä 21, hän selvisi jatkoon ja Stine-Lise Hattestad 14 pisteellään karsiutui eikä päässyt välieriin. Ja seuraavana laskuvuorossa ovat Italian Petra Moroder, laskee vasemmanpuolesta sinistä rataa ja kuvassa Saksan Birgit Stein, joka on saanut arvalla itselleen tuon punaisen nopeamman radan ja tässä siis Moroder sinisen lähtöluukun takana. Birgit Stein eli Biggie on 27-vuotias. Hän on kotoisin Fullingenista. Maailmancupissa viime kaudella 4. ja 4. hän on tällä hetkelläkin kumpareissa. Ja molemmilla Spread Eagle, tuollainen jalkojen levitys tuona ensimmäisenä hyppynään. Paras sijoitus Steinilta tällä kaudella on Breckenridgein osakilpailussa kakkossija. Moroder Italiasta, 22-vuotias, oli viime vuonna maailmancupissa 5. ja tällä kaudella hän on maailmancupin kumpareissa 12. Paras sijoitus tällä kaudella Mount Gabrielin 7. sija. Ja näin tullaan alas numero 18 Birgit Stein ja 25 Petra Moroder. Ja Duffy oli toisena hyppynä Birgit Steinilla, jonka näimme tuosta sivusta ja jälleen punainen eli oikea rata on nopeampi. Selvästi nopeampi. Tuntuu nimittäin siltä, että tuon sinisen radan loppuvaiheessa tuosta puolivälistä eteenpäin nuo kumpareet ovat niin vaativia, että vauhtia on syytä hidastaa, jotta kontrolli säilyisi. Ja tässä Birgit Stein toisessa hypyssään tuollainen Duffy ja melko mukava alastulo. Ja näette tässä kuvassa, mikä on tekniikka kumpareissa. Jalat ovat tuollaisia iskuvaimentimia ja ylävartalo pyritään pitämään paikallaan. Steinin pisteet 21, joilla hän selvisi jatkoon ja näin välieräparit ovat Donna Weinbrecht USA ja Lily Morrison Kanada sekä Mittermeier ja Stein molemmat Saksasta sitten. Ja ensimmäisenä vuorossa siis Weinbrecht, joka oikealla punaisella radalla sekä Morrison sinisellä, molempien ensimmäinen hyppy, Spread Eagle. Ja vielä tässä vaiheessa ainakin näyttää siltä, että laskijat tulevat tuota rinnettä alas melko tasatahtiin. Säilyttävät molemmat hyvin rytminsä tuossa pahassa kumpareikossa. Ja alkaa valmistautuminen toiseen hyppyyn ja Weinbrecht on jo tässä vaiheessa melko selvästi edellä. Siellä Morrisonin hyppy, jonka jälkeen tulee tuollainen töksähdys, lasku menee pieleen ja Weinbrechtin hyppynä Twister Spread Eagle. Ja mitähän tapahtui tuossa Lily Morrisonille, 30-vuotiaalle calgaryläiselle. Hän on 5-kertainen Kanadan mestari ja tänä vuonna parhaat sijoitukset ovat viitossija Tinissä ja Zermatissa sekä Blackcombissa. Ja tässä näette kuinka tuon hypyn jälkeen paino kaatuu liikaa taakse. Molemmat kädet ovat tuolla pakaroiden takapuolella ja se aiheuttaa sen, että vauhti pysähtyy ja töksähtää. Ja katsotaanpa sitten Weinbrechtin hyppy. Erittäin hyvä ja tasapainoinen Twister Spread Eagle-yhdistelmä, jolla Weinbrecht selvittää itsensä jatkoon, eli finaaliin hän saa 27 pistettä ja kyllähän Weinbrecht tässä kilpailussa on näitä suurimpia suosikkeja ollut, mutta huomioitavaa on myös jälleen kerran, että Weinbrecht laski tuota oikeata rinnettä eli punaista rinnettä ja toistaiseksi tässä naisten kilpailussa voittaja on aina löytynyt tuosta punaisesta rinteestä. Italian Moroder protestoikin tuossa. Italian joukkue jätti protestin siitä, että nämä rinteet ovat nopeudeltaan aivan erilaiset. Tuo sinisen rinteen loppuosa on sen verran vaikea, että arvan antaessa laskijalle punaisen rinteen siitä on selvästi etua. Mutta toisaalta monet laskijat, huippulaskijat täällä ovat kertoneet, että kunhan kunnossa on, niin ei ole väliä, onko rinne punainen tai sininen,
kun kaikki on kohdallaan, niin ei noilla kumpareiden jyrkkyyksillä ole niin suurta eroa. Mutta kuitenkin tässä naisten kilpailussa näyttää siltä, että punaisella rinteellä laskeneet ovat menneet jatkoon. Ja seuraavassa välieräparissa ovat sitten rinteessä Birgit Stein vasemmalla tuossa sinisessä ja Tatjana Mittermaier oikealla punaisessa rinteessä. Ja aivan yhtä aikaa ensimmäisenä hyppynä tytöillä Spread Eagle. Ja sitten tullaan alas ja siinä on vaikeuksia Steinilla. Näytti siltä, että sauva olisi takertunut sukseen ja hän kaatuu, menettää pelin. Ja Mittermaier tulee tuota punaista rinnettä vauhdikkaasti. Rytmi säilyy hyvin näissä kumpareissa ja sitten valmistautuminen hyppyyn, joka on tuollainen Duffy tuossa Mittermaierilla ja Duffin tekee myös Stein, mutta hän on menettänyt jo pelin. Mittermaierin pisteet 31 ja tuosta kaatumisesta johtuen Steinin pisteet jäävät vain 4 ja ehkäpä tämä kuva kertoo mitä tuossa tapahtui. Tällä hetkellä kaikki on vielä hyvin. Sauvamerkit, siinä tuli sauvamerkki miltei yhtä aikaa ja tuo oikean sauvan painuminen tuonne suksen sisäpuolelle aiheuttaa sen, että tasapaino kadotetaan ja tuollaisen melkoisen taistelun jälkeen Birgit Stein sitten lopulta ottaa lipat tuohon rinteeseen, menettää pelin ja näin tästä parista finaaliin Tatjana Mittermaier. Mutta ennen tuota finaalia pronssilaskuun, jossa vastakkain ovat vasemmalla sinisellä radalla laskeva Lily Morrison Kanadasta ja oikealla punaisella radalla Birgit Stein Saksasta. Ja ensimmäisenä hyppynä molemmilla tytöillä yhtä aikaa suoritettu Spread Eagle. Morrison tulee melko mukavasti numerolla 19 tuota sinistä rataa, mutta näyttää siltä, että Stein numerolla 18 alkaa tässä vaiheessa lisätä hieman tuota etumatkaansa. Lähestytään toista hyppyä siellä. Morrisonin toinen hyppy, jonka jälkeen hän sitten menettää kontrollin. Ja Birgit Stein Duffillaan varmistaa itselleen pronssimitalin. Lily Morrisonille oli vaikeuksia tuon oman Duffinsa alastulossa. Paino siinäkin hypyssä todennäköisesti meni taakse, sillä tuo pystyssä pysymisen räpiköinti oli sen näköistä, että näin olisi tapahtunut. Näyttää kuitenkin siltä, että Morrisonilla ei ole mitään hätää ja katsotaanpa sitten. Tässä tuo hyppy, tuollainen melkoisen mukava ilmava Duffy. Alastulossa ei näyttänyt kuitenkaan olevan mitään vaikeuksia. Tuossa vasen käsi painuu tuonne taakse. Paino kaatui liikaa tuonne taakse ja tästä seurauksena Morrison menettää rytmin ja kaatuu tuohon rinteeseen. Ja näin pronssia Birgit Steinille Saksaan. Ja sitten finaaliin, jossa vasemmalla sinisellä radalla on Saksan 26-vuotias Tatjana Mittermaier ja oikealla punaisella radalla USA:n 25-vuotias New Jerseyläinen Donna Weinbrecht. Tyttöjen numerot Mittermaier 20 ja Weinbrecht 22. Toistaiseksi molemmat ovat laskeneet punaista rinnettä pitkin ja selvinneet tähän finaaliin. Ja nyt sitten jää nähtäväksi, kestääkö tämä punaisen rinteen taika tässä naisten freestylin kumparilaskun vuoden 1991 finaalissa Lake Placidissa radalla, siis vasemmalla Tatjana Mittermaier Saksa ja oikealla Donna Weinbrecht USA. Tytöillä oli hieman vaikeuksia ennen tätä varsinaista lähtöä noiden lähtöporttien kanssa. Lähtö jouduttiin uusimaan tuon lähtöportin reistailessa, mutta nyt on kaikki kunnossa. Päästään matkaan. Mittermaier vasemmalla, Weinbrecht oikealla ja miltei yhtä aikaa molemmilta tuollainen kaunis Spread Eagle-hyppy. Ensimmäisenä hyppynään molempien rytmi säilyy erittäin hyvin. Tässä Mittermaier ja tässä Weinbrecht. Molemmat ovat todella huippulaskijoita ja tässä vaiheessa Mittermaier on jo melko selvästi edellä. Jälleen tuo punainen rinne antaa tuon edun ja Twister Spread Eagle päättää Weinbrechtin laskun toisena hyppynä ja Duffy oli tuo Mittermaierin toinen hyppy. Ja kyllä siltä näyttää, että mestaruus menee USAhan. Donna Weinbrecht, 25-vuotias New Jerseyläinen, saa siinä onnitteluja. Hän saa laskustaan 22 pistettä.
Ja Saksan Tatjana Mittermeier puolestaan 13 pistettä. Hänellä oli vaikeuksia nimenomaan tuossa toisessa hypyssä. Ja näin mitalikolmikko Donna Weinbrecht USA, Tatjana Mittermeier Saksa sekä Birgit Stein Saksa. Ja tässä tämä Weinbrechtin toinen hyppy ja sitten puolestaan Tatjana Mittermeier. Pieniä vaikeuksia noissa jyrkissä kumpareissa. Ja katsotaanpa miten hyppy ponnistus selvästi myöhästyy ja hyppy tuo Duffy jää melkoisen matalaksi ja tuo selittää melko hyvin noita Mittermeierin alhaisempia pisteitä. Ja tässä Donna Weinbrecht onniteltavana joukkuetovereidensa kultatuolissa. The Big D on ottanut maailmanmestaruuden vuoden 89-90 maailmancupin voittaja ja tämän vuoden maailmancupin johtaja kumpareissa on kaudella napannut voittoja ja tässä kommentit maailmanmestaruuden jälkeen. My first World Championships was in Overyoke and I got a silver there and I did really well and I really wanted to put one down here because you never know if you'll get the chance again. It happens every 2 years. So I want to do well here so that I can come back in 93 if I'm retired after the Olympics. Ja näin Donna Weinbrecht muistelee 2 vuoden takaisia aikoja tuolla Oberjochissa, jossa ensimmäisissä MM-kisoissaan hän nappasi kumpareissa hopeaa ja kirkasti tämän mitalinsa nyt kultaiseen ja sanoi tulleensa erittäin mielellään tänne Lake Placidiin ja vielä kun päälle päätteeksi tuli maailmanmestaruus, on tyttö todella tyytyväinen, sillä hän on jo harkinnut uransa lopettamista. Tosin nyt tuo päätös tehdä kumparilaskusta olympialaji on hieman muuttanut noita suunnitelmia ja hän tähtää Albertvilleen. Pronounced difference between the two courses today?